2008 saimme kuulla, että puhelinlangat kerätään pois. Nyt näemme, puhelinlankoja ei ole. Yritimme saada kaupallisia toimijoita rakentamaan valokuituverkon alueelle. Kuka ei alkanut. Perustimme osuuskunta Siikaverkon 2013 ja teimme itse. 12 vuotta myöhemmin osuuskunta Siikaverkko on rakentanut tai rakentamassa valokuituyhteyksiä yli 2000 kilometrin matkalle 8 kunnan alueella Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa. Toteutamme tasavertaisin ehdoin yhteyksiä alueellamme niin syrjäisille kylille kuin taajamiinkin. Osuuskuntamuodon ansiosta voimme pitää hinnat kilpailukykyisinä. Toiminnan tuotto käytetään verkon ylläpitoon ja kehittämiseen osuuskunnan jäsenten hyväksi, ei ulkopuolelle menevään voitonjakoon. Kiinteässä käytössä valokuituliittymä on toiminnaltaan ylivertainen ja keskeinen edellytys maaseudun elinvoiman edistämiselle. Valokuituyhteyksien toimintaan tai nopeuksiin eivät vaikuta etäisyydet, sääolosuhteet, maastoesteet, eivätkä muiden samanaikaisten käyttäjien lukumäärä. EU:n maaseuturahaston tuki osana investointien rahoitusta mahdollistaa kiinteiden laajakaistayhteyksien rakentamisen tasavertaisesti myös maan harvaan asutulle alueelle. Pitkäjänteisen työmme arvo on korostunut huoltovarmuuden merkityksen kasvaessa viime vuosina. Valokuituyhteyksiä rakentamalla osaltamme tuemme maaseudun elinvoimaisuutta ja kiinnostavuutta, unohtamatta yritystoimintaa ja viestintäturvallisuutta.